kun on vähän tuollaista ylämäkeä tonne autotallin puolelle ja kynnyskin siinä vielä, kun ei ole kaikki valmista, niin sinne on vähän raskas tönästä sitten auto, joka ei lähde käyntiin, joten nyt sitten tässä on tällainen erittäin hieno puomi tehty, jolla toivottavasti saadaan myös tönättyä sitten toisella autolla. Mutta ideahan nyt on kovinkin yksinkertainen, eli hinauskoukusta olisi tarkoitus nyt laittaa, joka on tämä. Ja sitten kun se laitetaan sinne, katsotaan saanko mä yhdellä kädellä tästä laitettua. Niin siellä on nyt aika pieni tuo liikkumavara, joka saattaa nyt sitten myös tehdä vaikeutta siihen, että mitenkä nämä saadaan autojen väliin sitten, mutta ehkä vaikka käsipelillä tönätä toista autoa sopivasti sitten. Mutta tää oli nyt tällä hetken tarvikkeista, mitä tosta nyt löytyy. Ulkoonta vähän putkea ja muuta romurautaa, mitä olin tossa nyt sitten katsonut. Sitten kun päästään siihen vaiheeseen, että saa tämän auton puskurista tämän muoviherpäkkeen irti, jotta pääsisi tämän silmukan laittamaan sitten paikalle. Niin siinä vaiheessa on sitten hyvä huomata, että mikäli on passat, jossa on peräkoukku, ilmeisesti tehtaalla asennettussa ainakin, niin täälläpä ei olekaan sitten mitään mihinkä kiertää tätä silmukkaa. Joten pitää ottaa seuraava vaihtoehto. Ajatuksenahan siis oli mulla jo aikaisemmin, että olisi tähän laittanut kuulakytkimen tuohon hinaustankoon. Mutta kun ajatus oli, että olisin ihan tuollaista materiaaleista, mitä nyt sitten sattuu olemaan tuossa nurkissa, niin tehnyt tuon. Niin se ajatus nyt sitten vähän vesittyy. Jotenka pitää nyt sitten laittaa näin se homma. Mutta toimihan se näin, mutta turhaa tein tohon sitten hitsaten molemmat päädyt alkuperäisesti. Ja näin. Sinne se meni.